Päätän kävellä omiin kykyihini luottaen. En voi ymmärtää, koska asiat eivät toimi minulle. Jos yritän tehdä parhaani, löydän vain turhautumista. Pohdiskelun alan ajatella. Se mitä tein minun piti poistaa ja aloita uudestaan. Koska ilman Kristusta en voi tehdä mitään. Ja minun on nyt ymmärrettävä, että minun on aloitettava uudestaan. Olkoon Kristus myös ensimmäinen elämässäni, että hän voi hyväksyä projektini. Anna hänen ohjata se, mitä hän puhuu. Kunnia olkoon hänelle, ei minulle, vain hän on sen arvoinen. Jos meidän aloitettava uudestaan, aloitan kalliolta, joka on Jeesus Kristus. Nyt ymmärrän, että vain Jeesus, eikä omaa persoonallisuuttani. Hän on se, jota minun täytyy korottaa. On välttämätöntä, että hän kasvaa minussa, ja olkoon kunnia hänelle, se on parempi tapa aloittaa. Olkoon Kristus myös ensimmäinen elämässäni, että hän voi hyväksyä projektini. Anna hänen ohjata se, mitä hän puhuu. Kunnia olkoon hänelle, ei minulle, vain hän on sen arvoinen. Jos meidän aloitettava uudestaan, aloitan kalliolta, joka on Jeesus Kristus. Nyt ymmärrän, että vain Jeesus, eikä omaa persoonallisuuttani. Hän on se, jota minun täytyy korottaa. On välttämätöntä, että hän kasvaa minussa, ja olkoon kunnia hänelle, se on parempi tapa aloittaa. Olkoon Kristus myös ensimmäinen elämässäni, että hän voi hyväksyä projektini. Anna hänen ohjata se, mitä hän puhuu. Kunnia olkoon hänelle, ei minulle, vain hän on sen arvoinen. Jos meidän aloitettava uudestaan, aloitan kalliolta, joka on Jeesus Kristus.